Hei parallaan kaikki ja tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa seuraamaan tämmöstä pientä videota, millä ei ole minkäänlaista niin kuin, suunnitelmaa. Tää on täysin tämmöstä pientä niin kuin, ajatuksen virtaa ja tää on ennen kaikkea puhtaasti kiitos teille mun seuraajille ja jotka olette tilannut mun kanavan, koska vuosi sitten huhtikuussa, kun mä tein mun ensimmäisen videon tänne mun kanavalle, niin mä en olisi silloin pienissäkään unelmissa tai edes niin kuin haaveissakaan uskaltanut ajatella siitä, että esimerkiksi nyt vuoden päästä siitä, niin mulla olisi tullut jo yli 60 tilaajaa rikki ja nythän on siis 19. päivä elokuuta ja mun kanavalle on tullut ihan hirveästi uusia tilaajia, joten te, jotka olette uusia, niin moi, mä oon Kati, mä oon päälle 30 tämmönen sysmäläinen palloilija. Mä oon ammatiltani siivoja ja mulla on myöskin monta muuta aikaisempaa ammattia, mutta oon siivoja niin kuin töikseni. Ja mä teen siivoustöiden ohessa YouTubea siihen tahtiin, mikä on itselläni mahdollista. Ja mä teen mun kanavalle kauneus, lifestyle ja kotiaiheisia videoita ja silloin tällöin putoaa jotakin niin kuin minimalismiin liittyvää ja se, mikä mua hämmästytti jotenkin tässä seurata, niin mun siivojan vinkkivideo ja missä on jotain tärppejä, niin minkälaisen suosion se video sai tyyliin 4 päivää siitä, kun mä julkaisin sen. Ja jos et ole vielä nähnyt sitä, niin mä voin täpätä sen tuohon ylös jonnekin katsottavaksi. Ja mua jotenkin hämmästytti se, että miten monta niin kuin katselukertaa se on nyt saanut. Siinä on yli 1000 katselukertaa rikki. Ja mä oon niin innossani ja mä oon niin kiitollinen teille mun tilaajille siitä, että te olette tilannut mun kanavan. Te tuutte kattoo mun videoita aina vaan uudelleen ja uudelleen. Ja siis kiitos ihan hirveästi. Mä oon niin iloinen tästä ja tämä merkittää mulle niin paljon. Ja se, että pikkuhiljaa tulee lisää tilaajia, niin se tavallaan niin kun tsemppaa mua ja tavallaan kannustaa mua tekemään lisää näitä videoita teille. Ja sitä paitsi tästä on tullut mun työn ohessa sellainen, siis tietynlainen henkireikä siinä lailla, että kun mä teen vapaalla jotain ihan muuta kuin se, mikä liittyy vahvasti mun työhön, niin se jotenkin rentouttaa tai ajattelemaan jotain muuta. Ja sitten kun mä en todellakaan pysty harrastamaan esimerkiksi joka tiistai kello 16 vaikka jumppaa. Se ei vaan ole mahdollista. Joten tää, että mä teen YouTube-videoita, niin on mulle sellainen tietynlainen henkireikä. Ja tää on sitä paitsi, tää on tosi semmoista luovaa. Tää kuvaaminen varsinkin on niinku se helpoin osuus siitä ja sitten se mikä vie ihan hirveästi aikaa, mutta toisaalta mä haluan tehdä tämän hyvin, niin se editointivaihe kyllä. Se vie aikaa multa ja näin päin pois, mutta se, että mä haluan tehdä niin kuin, okei, tää ei ole mitään ammattitasosta välttämättä tää mun työn jälkivideossa, mutta se, että mitä mä nyt omilla niin kuin, laitteilla, mitä mulla on, niin mitä mä niillä pystyn tekemään ja tuottamaan teille, niin kiitos, kyllä. Ja niin tää on tyyliin mennyt mun yli odotusten ja mä oon tosi innossani siitä, joten kiitos teille, joka ikiselle tilaajalle, ketä mulla täällä nyt kanavalla on. Ja tosiaankin niin sen pidemmittä läpinöittää ja muuta ilman, että tästä videosta tulee 100 vuotta pitkä ja muuta, niin niitä uusia tilaajia unohtamatta, niin myöskin vanhat tilaajat, jotka olette seurannut mua alusta alkaen, niin kiitos teillekin, että olette jaksanut katsoa mun videoita aina vaan uudestaan ja uudestaan ja pistäkää sana levitykseen. Ja jos sulla on joku kaveri, kenestä sä tiedät, että se voisi tykätä tämmöisestä sisällöstä, niin vink vink, saa vinkata eteenpäin ja
kehottaa tilaamaan mun kanavaa, ettei missään mun videoita ja muuta, mitä mut sattuu tulemaan. Mutta tosiaan niin mä rupean kuvaamaan teille seuraavia videoita tähän nyt sitten editointipöydälle valmiiksi, jotenka nähdään seuraavan videon parissa. Mut siihen asti se on moikka!